Se on otteluennakon aika. Leevi Aaltonen, tervetuloa takaisin kehiin. Kiitos paljon. Tässä on edessä nyt kahden ottelun viikko. Molemmat on tähän perjantai-lauantai, eli lähdetään perjantaista liikkeelle, eli Pelicans. Pelicans kerran kohdattu, hävitty 3-1. Minkälainen joukkue? Taitaa olla aika kuuma joukkue vastassa. No todella kuuma joukkue, että hyvässä iskussa ollut ja eilen häki ison voiton Kuopiosta, että sieltä tulee kova haaste meille. Ja sitten lauantaina kohdataan ensimmäistä kertaa Ilves ja kotona jo kello 16 alkaa peli. Se on tosiaan vasta ensimmäinen kohtaaminen. Minkälainen Ilves on tällä hetkellä? Nimenomaan tällä hetkellä. Vähän tuntuu, että siellä on palikat välillä ollut vähän sekaisin. No siellä on ollut ehkä vähän vaikeaa mitä seurannut, mutta onhan niillä tosi laadukas nippu, että kovaa peli tulee siitäkin. Niin meillä on viime vuosina Ilves on ollut niin kotona kuin vieraissa hankala ja se ikään kuin kulminoituu sitten meidän osalta pronssin menetykseen. Mikä Ilveksistä tekee niin hyvä? No varmaan aika paljon rahaa siihen pelaajistoon käytettävissä, että siellä on paljon hyviä pelaajia ja sitä kautta tietenkin vahva joukko. No mutta sulla pitkän tauon jälkeen nyt sitten oot siinä kunnossa, että hyppänet kehiin tässä viikonloppuna, niin minkälainen on oma fiilis? Tosi hyvä, että tosi energiseltä tuntunut reeneissä ja päässyt hyvin kiinni arkeen, niin tosi kiva päästä pelaamaan. Joko tiedät, minkälaisessa roolissa tulet olemaan? No siinä Molini ja Siikosen kanssa, niin siinä on oikein hyvä aloittaa. Kuulostaa hyvältä. No minkä takia lauantaina sitten pitää olla paikalla ja tupa täys täällä, kun kotiyleisön eteen sinäkin sitten. Ja tässä vaiheessa voidaan todeta, että myös Aksel Uttusun tekee paluun. Kyllä, ja viimeinen peli ennen taukoa, niin totta kai halutaan päättää se hyvin ja halutaan paljon yleisöä tänne ja hyvää pelitulosta. Kiitoksia ja tervetuloa takaisin. Kiitos.